Tervehdys senioriverkkoprojektista. Mun nimi on Minna Piispanen ja minulla on kollega Satu Weltheim, joka työskentelee myös tässä projektissa. Ja sitten meillä on mukana myös tällainen virtuaalinen kollega Digikylli nimeltään, joka seikkailee tuolla meidän somemaailmassa. Me yhdessä senioreiden kanssa harjoitellaan ja kokeillaan erilaisia digitaalisia mahdollisuuksia. Tavoitteena on se vanhusten hyvinvointi ja yhteisöllisyys. Keinoina meillä on pääasiassa verkkoyhteisöt, hyvinvointisovellukset ja nyt meillä on käytössä myös VR-lasit ja uusimpana asiana lisätty todellisuus. Meidän mielestä tämä työ vaatii ennen kaikkea uteliaisuutta, sitten rohkeutta kokeilla uusia asioita, eikä myöskään kannata pelätä epäonnistumista, koska sitä tapahtuu kyllä ihan varmasti. Meidän tärkein työväline on varmastikin kännykkä, älypuhelin. Ja sitten meillä on käytössä tabletteja, tietysti läppärit. Nykyään käytössä myös VR-lasit. Sitten meillä on käytössä aika tosi monenlaisia sovelluksia. Hyvinvointisovelluksia testataan. Sitten me itse käytetään paljon kuvankäsittelysovelluksia ja nyt myös lisätyn todellisuuden sovelluksia. Ja pilvipalvelut on käytössä ja tällaiset yhteisölliset sisällöntuotannon välineet, eli esimerkiksi Google Docsia ja Googlen työkaluja käytetään paljon. Ja tietysti sosiaalinen media on käytössä. Siellä me viestitään tosi paljon. Ja etäkokoukset on tullut tutuksi. Sadun kanssa mietittiin tämän meidän työn hyviä puolia. Ja pääsääntöisesti me voidaan tehdä meidän työtä ihan missä vaan. Ja mielenkiinto säilyy yllä, koska koko ajan saa oppia uutta ja kokeilla uusia sovelluksia ja uusia laitteita. Digitaaliset työkalut ja ohjelmat helpottaa työtä ihan jokapäiväisessä arjessa. Eli se helpottaa suuresti. Me voidaan pitää yhteyttä verkostoihin helposti. Ei tarvitse turhaan asioida. Ja helpottaa ja nopeuttaa tiedonkulkua ja hankintaa ja dokumentointia. Lisäksi työhön tulee mielekkyyttä ja monipuolisuutta ennen kaikkea. Me voidaan viestimällä tosi helposti tavoittaa suuri määrä ihmisiä somessa. Ja tietysti myös vaikuttamismahdollisuudet kasvaa. Twitterissä ollaan tavattu vaikka ketä ja saatu monenlaisia kontakteja luotua siellä. Ja voi helposti reagoida asioihin. Lisäksi digitaidot antaa niin kuin meille itsellemme paljon, mutta myös sitten asiakkaille. Haasteita ja miinuspuolia voisi olla se, että koko ajan pitää oppia uutta ja kokeilla uutta. Se voi joskus olla vähän myös raskasta. Sote-puolella ammattilaisten digiosaaminen ei ehkä ole ihan niin hyvässä jamassa kuin voisi olla, mutta se saattaa johtua myöskin siitä, että ei ole niitä hyviä laitteita käytössä ja ennen kaikkea ei ole sitä opastusta, mitä ammattilaiset tarvitsevat.
Toimintakulttuurin muutos on tosi haastavaa. Lisäksi digijohtaminen on lasten kengissä. Tietoturvan ja tietosuojan haasteet kasvaa koko ajan. Niihin pitää kiinnittää huomiota. Ja teknologian toimimattomuus ja häiriöt, kyllä ne aiheuttaa harmaita hiuksia välillä meille sekä asiakkaille. Lisäksi työajan ja vapaa-ajan suhde saattaa joskus vähän sekoittua. Tulevaisuutta ajatellen digitaidot on todella, todella tärkeitä. Esimerkiksi uusia ammatteja tulee koko ajan lisää ja varmaan vaikka 50 vuoden päästä on sellaisia ammatteja, mitä ei nyt osata edes kuvitellakaan. Liittyy robotiikkaan ja 3D-tulostamiseen ja virtuaalimaailmoihin. Meidän mielestä meidän työ on tosi antoisaa ja innostavaa ja useimmiten ihan tosi hauskaakin. Kannattaa käydä lukemassa meidän Digikylli seikkailee -blogia. Sieltä löytyy juttuja meidän työstä.